Tonne pitäis tohon oikeeseen väliin puskea. Kataan minne asti mennä. Nyt ei tuu kyllä käännökset ilmaisiksi. Tää on vielä edes päässyt tonne jyrkkään. Tää nyt on ollut jonkin aikaa ja tätä tää nyt sit tulee olemaankin. Vasen puoli on parempaa, oikea puoli menee tämmönen. Tässä on pikkunen vyöry mennyt alas, niin täältä löytyy varmaan yllätyksiä, niin kun tossa on toi sattuma. Linja on nyt siis kaihertanut mua Kilpisjärven reissusta asti. On ollut unettomia öitä. Nyt on uusi mahdollisuus. Haluaisin kyllä ehkä tietää tämän kiven tarina, että mistähän tää on mahtanut tulla. Luultavasti ylhäältä, mutta lähdetään sen etää tonne reunempa, ettei jos ihan linjalla. No jyrkkää se on. Se on ihan oikea kivi. Tossa on kivi. Viisi metriä, neljä metriä. Siihen väliin. Työnnettävä. Tää kohta pitää olla tarkkana. Kulkee suoraan alaspäin, kun se tippuu. Niin tosta voi katsoa jyrkkyyden. Tässä on mäki ja tossa menee vettä. Sketch. Huhhuh. Nyt on kyllä sketch. En tiedä kuinka moni uskoo, mutta meikälähän on siis jonkin asteinen korkean paikan kammonkin tässä. Että tässä ainakin tulee hyvin esiin, että vähän kuumottaisi. Tulee muuten loskaa jostain. No, ei ottanut mukaan. Sinne niin. Mitenhän tää laudan saa laitettu? Okei, pitää tehdä vähän duunia, että saa laudan jonnekin fiksusti. Nyt on kyllä tehty melkoinen valtaistuin tänne herralle. Ne on muuten sitten tärreissu ensimmäiset käännökset samalla, että ei oo nyt jotenkin rauhoittavia noi purojen solinnot tossa vieressä. Äiti mun kätitä titeä. Ei ollut kovin smootti toi alku. Ei oikein aiheuttanut itseluottamusta. Se kamaa tiikeri. Aurinko paistaa. Ei oo huoleen häivää. Nyt aika vitusti vauhtia. Kamaa! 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 Et meni liuutteluksi alku. Ensi kerralla linkkaan koko rani. Vaikka ajat pyörällä jotain, niin ei tuu tämmöstä pärinää.